Paskamyrskyn jälkeen on persissä pouta sää. Dai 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 dai. Mutta ei tässä mitta töihin tässä. Mehän nyt on paskamyrskyjä alukka. Eiköhän nyt äkkiä saada aikaa, jos haluutta, että tota niin. Kyllä minä saan myrskyn aikaa, jos minä haluan puhua, mutta kun en nyt jaksa tehdä myrskyä. Niin. Tai ei, kyllä niitä jo tosin täytyy sanoa, niin joskus sitä myrskyä tullut, vaikka ei haluaisi. Mutta minkäs tiedät, se on tekevälle sattuu. Tosiaan on vähän kiirettä ollut tällä viikolla, vähän huisketta, että tota, ei ole kerätty edes mihinkään koskella käymään, että varmaan ensi viikkoon mennään nukkaan. Koski tuossa vähän tassaantumaan tilanne, että viikonloppuna on siellä ne muikkupäivät, vai mitkä ne on siellä pielavielä, niin minä olen tuossa käynyt, kävin tuossa eilen radiossa tekemässä 3 radiomainosta. Piti käydä puhumassa siellä ja sitten tuota. Radiohaastattelu oli eilen. Sen minä laitan tuossa jossain vaiheessa YouTubeen ja tuota näin nikkesti, niin vähän on touhumista ollut ja näin nikkesti. Mutta siihen se minun työ perustuu tuohon. Se on markkinointia. Markkinointi on yksi suuri osa, että niin YouTubeissa, radiohommissa, kaikissa tämmöisissä, että minun tehtävä on tuoda sitä onekeeria essiin tuota ja hoitaa sitä markkinointihommaa. Senhän nyt jokainen on varmaan jo tajunut, mutta sanonpahan sen kuitenkin, kun välillä ihmetellään, että minkä takia tullaan mainosta. No minkä takia sitä tullaan? No minkä takia sitä tullaan tää mainosta? Minkä takia? No sitä tullaan sen takia, että suohan on hirmalle rahoa. On se ku ei. On ja verottajallekin on ilmoitettu, että Näin se homma etenee, että eihän tässä niinku tämän kummasempia. Laittaa tuosta kohta ne rullat teille vähän videota sinne linjanpiehen ja tuota. On minä tuossa vähän materiaalia, kalastusmateriaalikin suonut. Niin no viimeinen oli nyt se kuitenkin se venepelikki hommas, tää tullut lisää ja yhden retken jostakin sitten jossain vaiheessa sillä suppilaavalla ja kelluntarengastakin pitäisi varmaan hommata ja kellun sitäkin. Ja no se kelluntarengas nyt on helpompi, sillä nyt on helpompi kalasta kuin sillä suppilaavalla, että se nyt on vähän kysymysmerkki, että no, ei ole vielä kalaa ollut siimon piässä sillä kun on liikkunut, mutta se näkyy sitten, että miten sinne kääpittää ollaanko sitä järvessä vaan missä sitä on. Mutta kaiken näköistä. Testijuttua ja näin tikkästi. Mutta ei tässä sen kummosempia. Onko se työkoira siellä? Siellähän se työkoira on asemissa. Lähtee Brunokki töihin kohta. Mutta ei mulla tämän kun mä mitään sitä valmistaa tummaan tässä töihin ja palauttaa seuraavassa videossa asia. Huomenna mulla on vapaa päivä ja lauantaina tulen tosin toivottavasti töissä. Yleensä minä olen maanantaista perjantaihin, mutta nyt pitää tulla lauantaina käymään, kun silloin saattaa olla niin sanotusti vilskettä, kun on ne siikapäivät, vaan mitkä muikkujuhlat ne onkaan. Saattaa olla vähän enemmän ihmistä liikenteessä. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Palataan seuraavassa videossa asiaan ja se on hei.